Olen Minna Hakapää, puheterapeutti, ja tämä on video kommunikaatiopassin tekemisestä. Kommunikaatiopassihan on pieni kirjanen tai video, joka kertoo, miten henkilö ilmaisee ja ymmärtää asioita. Rippikoulut on alkamassa taas ja nämä kommunikaatiopassit auttaa kyllä meitä siinä. Katsotaanpa, täällä on Elisa Kaivorannan passi. Tässä passissa kerrotaan, miten voi auttaa Elisaa ja miten voi Elisa kertoa niitä asioita meille. Täällä on muutama viittomakin. Mitäs täällä on? Ulos. Hän varmaan pyytää niin kuin sitten itse. Onko hänellä koira, kun täällä on koiraviittoma, niin koira. Ja sitten mummo taitaa olla tärkeä ihminen. Passi auttaa muita ymmärtämään henkilöä uusissa kohtaamistilanteissa. Kommunikaatiopasseista olemme saaneet kiitosta erityisesti sairaaloista, kesäsijaisilta ja leiriohjaajilta. Hei, kiva kun tulit meille töihin. Oletko ollut täällä aikaisemmin? No mä olin viime kesänä pari viikkoa suurin piirtein tässä osastolla justiinsa. Ja muistatko vielä mitään? No jos on samoja asukkaita, niin suurin piirtein kyllä joo. Mut hei, meillä on tämmöset kommunikaatiopassit. Joo. Mistä sä voit tutustua noihin ja niistä selviää. Okei, joo. No mä tutustun näihin. Mites hänellä, käveleekö vielä itsenäisesti vai? Kyllä, edelleen. Joo. Ja mukaan saa lähteä lenkille, jos on mahdollisuus. Oikein mielellään. No niin, jes. Kaikki ihmisethän eivät pysty ilmaisemaan itseään sanoilla. Ja siihen me tarvitsemme kommunikaatiopassia, jotta ymmärtäisimme näitä ihmisiä paremmin. Yöllä on tullut sit päivystyksen kautta kehitysvammainen tyttö osastolle. Hänellä on vaikea ymmärrä ja kertoa asioita, mutta sitten jos sä teet niinku tai kysyt apukysymyksiä asian selvittämiseksi, sitten ehkä se helpottaa hänen kanssa kommunikoimista. Kommunikaatiopassi voi näyttää täältä. Kansi, jossa on kuva ja nimi sekä muuta kommunikaation kannalta olennaista tietoa henkilöstä. Osa passin tekemisen hyödystä on henkilön kommunikaation perehtyminen. Kun asiat on kirjattu ja siistit kuvat otettu, printataan passi ja leikataan sivut. Sivut laminoidaan siten, että laminointikalvon reunat sulkeutuvat yhteen, eikä kosteutta pääse paperiin. Sivut asetellaan kirjan muotoon ja kulmat pyöristetään, jotta ne eivät satuta. Kampasidontalaitteella liitetään sivut yhteen. Passia kannattaa tehdä useampi samalla kerralla ja säilyttää tiedosto päivittämistä varten. Tämä opasvideo kertoi yhdestä tavasta tehdä kommunikaatiopassi. Kommunikaatiopassin voi tehdä myös tabletille, papunetin valmiille passipohjalle, vettä hylkivälle paperille, jolloin laminointia ei tarvita, tai lukuisilla muilla tavoilla. Olennaista on se, että tieto henkilön kommunikaatiokeinoista ja ymmärtämisestä välittyy nopeasti, kiinnostavasti ja ymmärrettävästi sitä tarvitseville. Kommunikaatio tuo ihmisten välille merkityksen ja on avain toisiin ihmisiin.